Mä ajattelin, että tänään katsottaisiin sellaista järjestelmää, mistä mä oon aina haaveillut, tai no en nyt aina, mutta useamman vuoden ainakin haaveillut, että saataisiin vihdoin yrittäjälle ja yrityksen johtoryhmälle työkalut, millä pystyy oikeasti chattailla sen oman datansa kanssa, pystyy oikeasti kysyä kysymyksiä ihan kirjoittamalla vaan tavallisia sanoja sinne, ja se tuottaa yrittäjälle raportteja, se tuottaa analyysiä, se haastaa ajattelemaan, se tekee sun kanssa yhdessä strategiaa. Ja nyt meillä on vihdoin työkalut siihen AI:n myötä. Me voidaan kytkeä järjestelmä suoraan natiivisti kiinni AI:seen ja voidaan lähteä chattailemaan oman datan kanssa myynneistä, asiakkaista, varastosta, hinnoittelusta, kampanjoista, mistä tahansa. Kaikki tieto, mikä on siellä ERP-järjestelmässä, Refoxissa, kaikki mitä vuosien saatossa sinne on lisätty ja on tullut myyntien ja ostojen tuotehistorian minkä tahansa kautta, niin sen kanssa pystyy sitten ihan luonnollisesti chattailemaan. Ei tarvi hakea mitään raportteja. Saa itse valita, että tuottaako se sulle PDF:iä vai verkkosivuja vai tekstiä ja lähteekö se haastamaan sua päätösten kanssa. Ja sitten ehkä kaikista paras on se, että sä voit liittää siihen enemmänkin datalähteitä, että kirjanpito matskuu, Google Adsia, Facebookin jotain analytiikkaa, Google Analyticsia ja muuta ja voit jutella kaiken sen datan kanssa yhdessä. Eli voitaisiin vaikka katsoa, että mitkä tuotteet on Analyticsin mukaan ollut suosittuja ja onko sitten myynti korreloitunut ja pitäisikö meidän nostaa jotain toisia tuotteita esille. Tämä on aika mielenkiintoinen proggis, joka niinku tuo tosi käytännönläheiseksi sen oman datansa ja vastaa niihin sunnuntai-illan kysymyksiin, kun ei saa nukuttua ja pitäisi miettiä, että mitäs ensi viikolla tehdään ja mitä kampanjoita laitetaan ja mitäs meidän varastoarvo menee, niin sä voit suoraan kysyä sen tuolta järjestelmältä ja se lähtee tekemään sen analyysin ja tuottaa sulle sen matskun. Ehkä suuri ongelma tällä hetkellä on tosissaan tajuta se, että se data on niin kuin nyt käytettävissä, että ei osata niin kuin heti kysyä oikeanlaisia kysymyksiä, mutta kun ton AI-botin laittaa niin kuin kunnolla pystyyn, niin se lähtee myös ohjaamaan sitä tekemistä, että se AI saa tosi nopeasti kiinni siitä, että millainen firma on, mitä tuotteet myydään, millaiset asiakkaat on, ja se osaa lähteä myöskin sparraan sua niin kuin niiden päätösten myötä hyvin nopeasti. Tämä on jo käytössä muutamalla kourallisella asiakkailla otettu testikäyttöön, ja tämä on mahdollista ottaa kaikille asiakkaille käyttöön, ei mitään esteitä käytännössä. Ja se, mikä tässä on hyvä puoli, on se, että mä näytän vähän teknistä tietoa enemmän, mutta tämä pyörii käytännössä tässä käyttäjän koneella, ja tekoälylle ei käytännössä syötetä sitä tietoa, vaan tekoäly rakentaa ne työkalut, joka hakee sen tiedon. Eli ei mennä niin kuin GDPR:n väärälle puolelle, ei syötetä tekoälylle sitä yrityksen tietoa. Vaikka nyt kaikki tekoälyjärjestelmät sanoo, ettei sitä tietoa käytetä, mutta ehkä niin kuin better safe than sorry, niin tekoäly rakentaa koodaa sen ohjelman sun koneelle, joka hakee sen tiedon ja tekee sulle sen materiaalin valmiiksi ja kaikki lainsäädännöt pysyy hyvällä puolella ja ei rikota mitään GDPR eikä mitään muuta. Osa on lähtenyt rakentaa itselleen dashboardeja, tämmöisiä niin kuin yrittäjän dashboardeja, joka aukeaa joka aamu. Näet siitä suoraan, miten tilausliikenne on mennyt, miten varastoarvo liikkuu, onko tullut reklamaatioita ja muita. Toiset on lähtenyt sparraamaan tuotevalikoimaa, ollaan lähdetty tekemään SEO-optimointeja, ollaan käsketty sen tekoälybotin käydä vaikka analysoimassa top 100 tuotetta tai niin kuin sub 100 tuotetta, niin kuin tuotteita, mitä haluttaisiin myydä, mutta jotka ei myy. Katsotaan, onko se SEO-optimoitu ja katsotaan, pitäisikö sinne lisätä kuvia, teknistä tietoa, mitä tahansa muuta. Ja sitten tosi paljon käytetään sitä niinku sparrailuun, vaan että halutaan lähteä kasvattaa sitä yrityksen toimintaa, niin lähdetään vaikka analysoimaan, että pitäisikö avata uusi myymälä, jos avataan, minne avattaisiin, mitä tehtäisiin, onko meillä tarvetta ottaa käyttöön jotain 3PL, ulkoista varastoa tai muuta, niin se on kyllä niinku tosi sellainen sveitsiläinen linkkuveitsi ollut kaikille yrittäjille.